Moikka moi, Pepovi tässä. Haluan näyttää, miten Teamsin keskustelut voi parantaa kiinnittelemällä viestejä. Tämä tekee keskustelusta näppärämpiä, koska oleellinen viesti saadaan näkymään keskustelussa silloin, kun se on jo hävinnyt muiden viestien alle. Katsotaanpa temppu. Mutta ennen sitä, muista käydä tilaamassa kanavani. Tällä tavalla saat näitä vinkkejä lisää joka ikinen päivä omaan somesyötteeseesi. Kannattaa myös muistaa tykätä tästä videosta. Se helpottaa videoiden löytämistä. Muutkin nimittäin löytyvät silloin paremmin tämän videon, jossa saa useita tykkäyksiä. Tämmöinen helpottaa kanavaani kasvamaan. Ja tietysti oppiipa some myös, mitä sinulle kannattaa tarjolla, kun tykkäilet aktiivisesti hyvistä videoista. Sitten asiaan. Tässä on minulla menossa keskustelu. Tässä keskustelussa on hyvin paljon viestejä. Oleellinen kohta, mistä nyt oltiin keskustelemassa, on kuitenkin hukkunut tänne ylös. Ja haluaisin pitää sen näkyvillä. Kiinnittääksesi viesti Teamsin keskustelussa, siirrä hiiren kursorisen kohdalle ja valitse sitten kolme pistettä, mitkä ilmestyvät. Täältä voit komentaa kiinnitä. Kun kiinnitys on valittu, tämä kyseinen viesti kiinnitetään ja huomaamme, että se näkyy täällä ylälaidassa. Ja nyt vaikka vierittelisin alaspäin, kiinnitetty viesti hengailee tuolla ylhäällä kiltisti. Mikäli haluat hypätä tuohon kiinnitettyyn viestiin tarkastellaksesi sitä, napsauta vaan kiinnityssymbolia ja sinut loikkautetaan viestin kohdalle. Jos taas haluat poistaa kiinnityksen, valitse kolme pistettä täältä vierestä ja valitse sitten poista kiinnitys ja näin viesti ei enää ole kiinnitetty. Tämä vaikeampi oli kiinnittää materiaalia. Kas näin. Oleellinen viesti voidaan tällä tavalla poimia ja pitää esillä. Kiinnittäminen on hyvin simppeliä. Vain yksi viesti voi olla kiinnitettynä yhtä aikaa, eli jos kiinnität viestin, kun aikaisempi viesti on kiinnitetty, se poistaa aikaisemman kiinnityksen Teamsista. Me voimme kiittää ja kuittaa.